Tervetuloa päivän YouTube. Se on Niko Festellä. Tänään mä teen mahtavan jauhelihapiimin. Mutta ihan ekaksi aloitetaan sillä. Otetaan tästä vähän voita. Pistään se pannuun. Ja sitten pistään sinne Noin. Yksi jalos sitä. Sitten vähän sokeria. Mikä helvetti. Kohta oli voita. Sitten suolaa. Laitetaan teeselua. Se on tossa. Ja sit seitä. Ja täytyy vaan sekoittaa sellainen vaikka puolelle sopivasti. Ja sit paistaa sellainen, että niistä tulee sellaiset mukavaa ruskeita. Sitten voitaisiin aloittaa täällä. Pistään tästä näin tää jauhelihaklöntti iso tänne näin. Se on tää vähän jäässä ja kamera. Sitten mä en pesy käsiä varrella. No tää on ihan hyvä. Sitten tätä täytyy painella täällä tällä hienosti. Mä oon kattonut muita videoita. Vittu, että on kovaa. Vähän järjemmät aset käy. Tää muussi. Ja niillä saa muussittu kunnolla. Ja sitten vähän se sekoitetaan täällä näin. Samalla tätä sipulia täällä pannulla. Sitä, että tulee rapeeksi. Kato tässä näkee kun jää tällaista klimppiä, niin sitä täytyisi kerättää sellainen pois. Niin tulee mahdollisimman mä en selvästikään osaa tehdä minulta. No mä siivon ihan kohta. Valmis. Katsokaa kuinka paljon jää rasvaa tähän tästä. Näkyy tuo valkoinen viiva tuossa. Toi on hankali alana. Täällä palaa sipuli kohta. Tässä vaiheessa tänne voisi laittaa pikkasen. Vielä tosiaankin musta pippuri ja sitten seuraavaksi tänne näin. Ihan reilusti oman maun mukavaa. Pistää. Kohta palaa sipulit. Mä oon hyvä tekee kahta asiaa samaan aikaan.
Ja muuten te perfektionistit, ketä tää ärsyttää, että mä en oo keskellä kameran ruutua. Reilusti suolaa, kaikki suolan ystävät. Grillmaustettakin voi laittaa, ei oo pakollinen missään tapauksessa, mut tulee sellainen hyvä aromi. Sitten muistakaa vaan sekoittaa kunnolla. No niin, tallennustila loppu tos. Mutta ei tässä mitään tapahtunut, kunhan vain hämmensin ja hämmensin ja hämmensin. Sitten, sitten pistää pikkusen sipulia oman maun mukaan. Mä kauheasti laita sipulia. Ja sitten vaan jatketaan sekoitusta hetken aikaa. Ja sitten me tarvitaan foliota. Pistään näin. Se sitten otetaan täältä näin tätä taikinaa ja aletaan tekemään tästä näin sellaisia sopivan kokoisia pihvejä. Sitten kun siinä on sopivasti, niin otetaan täältä näin seuraava folion pätkä samalla tuohon päälle. Ja nykästään siitä niin. Ja vedetään se tuollakin. Sitten saadaan saman kokoisia. Alkaa olemaan tossa. Sitten vedetään uusi palane. Ja siihen uusi pihvilyyny. Tää sit kutistuu pannulla kun paistetaan, että sen mukaan sitten. Kutistuu aika paljonkin itse asiassa. Että tästä näin mä pyörittelen nää tähän näin napsasti. Pistää vielä
Ja näin. Näin. Siinä on pihvin pallo. Ja nyt me paistetaan nämä mahtiteokset, mitä mä sain aikaiseksi. Ei täysillä teholla. Jossain 5 kohdilla on ihan hyvä paistaa. Sitten sinne pistetään vaan pihvit paistumaan. Siitä ensimmäinen pihvi on vähän näköjään lyssähtäneitä, mutta eipä se haittaa. Kaksi 3 pihviä kerrallaan mahtuu pannulle. Mä pistän 3 kerrallaan nyt, kun videota kuvataan, niin ei tule sitten kauhean pitkä, kun mulla on vähän tänään muutakin tekemistä. Mutta joo. Sitten pistetään ja odotetaan, että paistuu. Ja sitten maistetaan näitä mahtavuuksia. Mulla on vielä tuolla noin osa paistumassa. Vähän pistää suolaa tohon noin päälle. Ja sitten se on tosta pikkusen. Ja siihenkin suolaa tällään päälle. Ja sitten maistaa. No, tosi hyvä. Oikeesti tosi hyvä. Kannattaa kokeilla. Mut ei mulla tässä enää muuta. Minä olin Nikolaus ja me nähdään sen ensi videossa.